äitille kertoo. Kato nyt miten lähellä on. Kotu. Sitä on niinku oikeasti näin lähellä mua. Ja se on niinku tässä. Mä näin kannen. Elää palloa. Kato miten läheltä. Ei se tähän tule. Oo. Kato. Tuletko tänne meidän mukaan? Se on selvä. Millä pääset näyttämään? Se haluaa tulla, mutta ei. No päivä. Murheli. Mitä kello? Hei, mennään tonne ylös. Mennään näköalaterrassille. Se on tuolla nyt. Mennään sinne ja sitten häröillään siellä koko päivä. Ei meillä ole enää kuin 15 minsa aika. Ylös rappuset. Mä en jaksa laittaa tätä leikkaukseen. Nyt kovataan vaan koko matkan tänne ylös. Mä en oo tehnyt nyt varmaan kuinkahan pitkä aikaa mä en oo tehnyt video. Ehkä kuukauteen. Ota musta kuva, nyt on hyvä sää. Hyvä sää. Valtteri! Mennään tonne ihan ylös. Ja Valtteri, sano sun YouTube-kanava. Häh? Sano sun YouTube-kanava. Punainen plaani. Onko sä vaihtanut sen? Ah. Vene! Tuolla jossain. Mikä? Ei, tuolla menee vene. Kuvat. Tuolla on Kuva. Silja ja Viikkari. Missä? Tuolla takana. No tuolla. Viking Line ja Silja. No ei se kyllä näy. Mä sanon tuon mennä ylöspäin. Nyt tulee laiva. Kui vist? Laiva. Ylös, ylös, ylös! Ylös, ylös! Kaikki miehet konnelle. Kaikki miehet konnelle. Katso, se on Viking Express. Mun vaari oli tuolla eilen, mun isä. Mä oon aika laivanero. Laivanero. Mä oikeesti ihan kaiken laivoista. Tuolla menee. Niin menee. Me toivotaan, että mikään lintu ei kakkaa meidän päälle. Kun me seisteltäis. No. Tuolla on joku lintu tuolla maassa tuolla. Häh? Tuolla maassa on vaan joku lintu tuolla. Terve, mä oon nyt täällä. Meningillä. Missä se on? Kuvaat se YouTubeen? No miksi sen? Ai ei karkeasti. 11.46. No niin. Tuolla menee joku puuvene. Mitä sä äsken sanoit? Hyvä, mä en kuulu sitä toista. Tulee joku ihme vene tuolla. Tuolla joku ihme vene. Niin mennäänkö me kattoo niitä ihme ötököitä siellä? Ota musta kuva, mä haluan laittaa IG. Okay. Tuolla tulee taas joku ihme. Kohta sataaho! Kohta sataaho! Kiskivideossa, mitä ihmettä? Tuo häärä, tuo varjodaaha, se on hienoja tyljäksiä. Leikkiä omalla tavalla. Leikki omalla. Valtteri! Miksi on vene? Miksi on kuva video?